Morjensta. Se olisi kuulkaa semmonen homma, että pitäisi vaihtaa uusi kytkin master-sylinteri tuohon pyörään. Ostin Makuralta suoraan tämän kytkimen. Tämä olisi ollut KTM:llä 320 €, mutta Makuran kautta tai Makuran valmistama suoraan niin 170. Tuossa näkyy osanumero, mikä sopii tähän 2009 vuosimalliin. Eli tässä on nyt sitten mineraaliöljyllä toimiva tämä kytki. Lähdetään purkamaan osia, katsomaan millainen tuo on tuo koko kahva. Sitten ostin tämmöisen, että saa sitten tämä mineraaliöljyn pistettyä. Ajattelin tuolta slave-sylinterin kautta laittaa tuon öljyn, niin ei tarvitse ilmata sitten, kun se menee suoraan sitten sen master-sylinterin, sitä kautta se ilma tulee pois. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, millainen toi Makuran kahva on verrattuna tuohon KTM:n omaa, mikä tietenkin on Makuran valmistama sekin. No niin, katsotaanpa miltä nämä näyttää. Jotain liittimiäkin vielä mukana, mitkä varmaankin kuuluu tähän. Elikkä tämän näköinen. Erittäin hyvän näköinen kyllä. Tuo vanha purkaa pois ja katsoo. Verrataan sitten. Tosiaan tässä on tää kytkinkahvan tunniste tuossa noin. Mites tuo on? Kattokaas. Irti on heti tosta noin. Kuuluukohan se olla tuolla? Tuntuu vähän jännältä. No, kai sen kuuluu. En osaa sanoa. Mutta lähdetään pistää paikalleen ja toivotaan, että toimii. Sitähän ei koskaan tiedä, että tuleeko oikeanlainen vai ei. Mutta joo, no itse asiassa kyllä mä Makuran asiakaspalveluun olin yhteydessä ja kerroin mikä pyörä on ja sieltä sanottiin, että tämä pitäisi mennä siihen paikalle ihan hyvin. Lähdetäänpä asentelemaan. Ajattelin, että puranpa tästä nyt nämä kamat pois, niin ei ole eessä sitten. Silver Foxilta oli tullut uutta ohjainta C1 kahdella joystickilla. Tässä on joystick ja tässä on joystick. Voi pitää ylhäällä tai alhaalla. Aika mielenkiintoinen. Tässä nyt ei enää hirveän hyvin näe sitä, mutta täältä välistä otetaanpa tuo pois tuosta. No. Eli tässä mulla on käynyt silleen, että tuo mäntä on tuolla sylinterissä kulunut niin paljon, että se ampuu tästä se öljy. Mä nyt on puhistanut tämän jo kerran, niin ei ole ihan niin paljon sitä öljyä ympärinsä, mutta vähän tuossa näkyy. Ja sitten kun tätä painelee tästä, niin se koko ajan ruiskii sitä. Jossain vaiheessa menee säiliö tyhjäksi ja kytkin loppuu toimimasta. Se oli syy, miksi tämä pitää vaihtaa. Joo, sitä joutuu ottaa tämän maskin nyt tästä pois, kun taas kerran, että näkee, että mihin tämä menee, tämä tunnistinpiuha tästä näin. Sitten mulla on täällä miljoonalla nippusiteillä nämä johdot kiinni, niin sitä ei muuta kuin nämä kaikki ottaa auki ja laittaa uudet nippusiteet sitten. No niin, sitä on nyt nippusiteitä katkottu urakalla ja tää on nyt sitten se liitin, mihin tulee tällä hetkellä toi kytkinkahvan painallus se tunnisti. Kytkin anturi, onko se semmoisella nimellä, en tiedä. Mutta se mikä kertoo pyörällä, että kytkin on painettu pohjaan. Joo, sehän lähti ihan näppärästi, tosiaan tuosta vaan paino, niin pullahti pois. Niin nyt meillä on toi irti sillä lailla, että saadaan se täältä vedettyä irti kaikkien muiden johtojen läpi täältä. Näin se tulee. Yes. Sitten ei muuta kuin lähdetään irrottelemaan tuota kahvaa. Sydän lyö, polut ja hiekkatiet, seikkailu kutsuu KTM.
sysikyppi ärjyy, alamaa värisee. Kesä tai talvi, mitä väliä. Ja siinähän nyt sitten olisi vierekkäin, eli tossa on toi ylempi, niin mikä siinä oli paikallaan. Ja sitten on tää alempi tuossa noin. En tiedä sitten, että vähän erilainen muotoilu on tuossa kytkin kahvassa itsessään, niin katsotaanpa, että miten sen kanssa käy, että miten se sopii paikalleen. No niin, tässähän sitä heti näkee, että tää kahva on niinku liikaa tonne ylöspäin ja ihan turhan pitkäkin, että pitäisi pistää tuosta poikki melkein. En tiedä, että olisiko ollut semmoista lyhyempää versiota saatavilla. Tai että millainen olisi pitänyt sitten olla, että olisi ollut parempi. Mutta vähän turhan pitkä on tuo kahva nyt. Jos vertaa näihin alkuperäisiin, niin nämähän on aika paljon lyhkäisemmät. Mutta ei me nyt siihen jäädä tulee makaamaan, mutta pistää kasaan ja katsotaan, toimiiko muuten. Ja toihan kun nipsasee poikki sitten, jos niikseen on. Joo, sen verran tosiaan, niin tätä sai nyt sitten rullattua sisäänpäin. Tosi raskas oli kääntää, piti vähän pihdeillä vääntää, niin sen jälkeen se lähti kyllä menee ihan hyvin sisäänpäin. Niin, nyt on mahdollisimman niin sanotusti matalalla tämä näin. Ja nyt ajatus oli, että mä katkaisen tämän tästä kohdista suurin piirtein, niin sinne jää ihan sopivasti sen jälkeen varaa käyttää kytkintä. Ihan samanlaiset liittimet ne on. Elikkä liittimen osalta muuta kuin plug and play, että ei muuta kuin käyttöön vaan. Tuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. Sitten meidän pitäisi saada sinne ne uudet öljyt sisään. Miten se nyt olikaan? Nytkö tässä muistelee, niin tosiaan se on tuolla takana, putken takana se slave-sylinteri nippa. Katsotaan näkyykö sitä ollenkaan. Taitaa olla tässä. En tiedä näkyykö sinne, mutta tuossa se on. Se oli aika hankala viimeksikin saada, mutta lähdetään koittaa. Mulla on nyt, otan tuosta vähän valoa, niin toi pumppu nippusi teilläkin tuolla. Ja ei muuta kuin laitetaan seuraavaksi öljyä tonne, mineraaliöljyt sisään ja lähdetään painamaan, että menisikö se tuosta sisään. Toivotaan, että tää onnistuisi, koska mulla ei tätäkään ainetta ihan yltämääräisesti oo. Toki tähän ei paljon meekään, mutta vähän kuitenkin, niin toivottavasti homma onnistuu niin, että se ei ammu sitä mihin sattuu. Noin. Korkki kiinni. Tuossa monet. Näkyykö täällä pääpuolella jotain? No, täältähän sitä alkaa tulemaankin jo. Saadaanko mitä irti? Näin, niin kuten näette, niin tänne alkaa jo tulemaankin ainetta, kun sitä vähän painu tosta noin. Ja muuta kun lähden lisää, niin saadaan loputkin sitten. Ainettahan ei mennyt tosiaan paljon, kun noin paljon jäljellä tuollakin.
Oikeastaan tää, tai no ehkä se tulee se nippu ihan tosta kohtuudella pois, kun vetää vaan, niin jos se irtoisi. Ei se. Olen sen verran saanut sen siihen kuitenkin kiinni, että ei se halua lähteä. Niin otetaan se nyt sitten leikkaamalla pois siitä. No nyt se lähti. Joo. Oi, nyt sieltä tulee kaikki nesteet ulos. No, mutta homma saatiin tehtyä ja seuraavaksi katsotaan, että toimiiko toi kytki enää ollenkaan. Ei muuta kuin kansi paikalleen, niin katsotaan miten käy. Joo, se näiden öljyjen kanssa on mukava lutrata. Sitä ei tiedäkään, että miten hyvin se leviää ympäriinsä aina. Ja on joka paikka täynnä. Nytkin on tää kahva ja joka paikka. Niin. No kiristetäänpä se nyt. Niin. Sillä huomisesta ei tiedä. Jäätikköä, hiekka tai lunta, haasteet ei pelota kulkijaa. Jokainen mutka, jokainen tie on palatarina. Otetaan tosta testiä ja katsotaan, että pysyykö tää pyörä paikallaan vai lähteekö se liikkeelle. Ainakin mulla toimii nyt tämä tunnistin, että mä saan vaikka on vaihe päälle, niin saa pyörän käyntiin. Se oli mulla aikaisemmin rikki ja nyt se tuntuisi toimimaan. Tuntuisi toimiva. Vähän aluksi tuntui, että ei toimi, mutta toimii ja aika kevyt on nyt, että sitten pitää käydä oikein tulla tiellä vähän koittamassa ja luonnon helmassa koittamassa, että miltä se siellä tuntuu. Ja miten se luistaa nyt sitten niin kuin verrattuna entiseen. Mutta hei, ei kai siinä sen isompia oo sitten, kun aletaan tosta ottaa toi pala pois ja aletaan homma nippuun. Joo, nyt tää on katkaistu, niin katsotaanpa miten meidän käy. No nythän se on täydellinen, kun sen tuon pistää tohon noin. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Jes. Se alkaisi olla homma paketissa tosiaan, niin kuin sanoin, niin nyt on ohjaimet paikallaan. Kaikki muu on paikallaan. Ja hyvä, katkaistiin tosiaan tuo, niin se on nyt oikein hyvä tossa. Ja muuta kuin nyt niputtaa nuo johdot tuohon takaisin paikalleen, niin uusi kytkin pääsylinteri on sitten käytössä. Ei mitään. Tää oli tämmönen nopea video, lyhyt, ytimekäs. Toivottavasti tästä oli jollekin hyötyä, joka on saman ongelman edessä, että tuo master-sylinteri vuotaa. Mitä muuta? Ei muuta. Seuraaviin videoihin. Se on morjes.